No niin. Huomenta tai päivää. Lumeet tuli Pohjois-Savo ennen kuin meikäläinen kerkesi kunnolla palautumaan tosta röhästä. Nyt on ollut pari päivää vähän sellaista väliä, ettei ole tuntunut mikään pahalta. Mutta mä kokeilen vähän ajella piikkisijoilla täällä. Myös hommasin työmatkakonkeli, eli Riseenää. Piikkisijat 2.6. Mutta hyvin toistaiseksi on vähänlaisesti tullut ajettua työmatkaa. Koska no, hirveesti ollut vaan röhään perään ja poskiontelo tulehus ja kasaa muita excuseja. Mutta nyt täällä on semitamppaantunut polku. Ei kyllä oikein nakkikumeilla kiinnostele. Vittu, että ruoppa. Oi. Aika pehmeä penkka. Ei oo vielä sitä semmoista kovettunutta kamaa. Huhhuh, ja roope tuli kans. No niin. Varmaan aika valottunutta kuvaa tuli äsken. Jostain syystä. Mulla oli testi tohon pimeä kuvaukseen tossa asetusten puolesta. Ja varmaan jäänyt se päälle, niin en tiedä näkyykö tosta niin sanotusta intropätkästä mitään, mutta jos siitä ei näe, niin sit mä teen siitä vaan voiceoveria. Tai jonkun, ei saakeli kun tää vetää jotain suuntaan. Tää on kyllä tää nakkikummeilla ajaaminen ihan byllystä. Ei niinku, ei sovi mun elämään laisinkaan. Ei. Ihan hirveet. Fatbike on ihan hyvä. Häh? Fatbike on se. Niin, fatbike, niin. Että mikä bikepacking, että... Niin ropeella tänne. Vähän, no nyt meni kyllä ihan pöpelikkö. Tästä kivestä pitää aina ajaa yli, jos meinaa. Meinaa mitään. Sitten vähän jännittää, kun liitkutin renkaat uusiksi. Tästä mä en just tykkää, kun pito häviää 1-2 täysin näihin. Tää lunta on niinku liian vähän, tässä on liian pehmeetä. Ei niinku... Ei pysty ohjaa. Hirveetä. Oi oi.
No niin. Nyt luopi koko pyörä. Näin. Piti boosti laittaa, että pääsee hangesta läpi. Mitä? Tuo mitä on kyllä kans semmonen, että... Ei, tää on ihan hajoutusta tää koko reissu. Ei tässä niinku voi tehdä edes videoa, kun tää on niinku ihan tämmöstä rämpimistä ja... Musta rupee tuntuu, että mä siirryn siihen maantiehen ihan kokonaan. Tästä on parasta kontenttia. Parasta kontenttia. Vähän vitu. Vähän on aika niinku... mieto ilmaisu. Ei kylmä. On vähän. Semmonen... Et kyllä mä niinku huomaan, että kohta mulla on paleltumia. Taas. Hui. Vähän tuuletusta. Joo. Mulla on niinku tupla merinopaita alla ja sitten tää haalari. Eli no aika samaa varustus periaatteessa kuin sullakin. Mut mulla on tää hiostava reppu selässä, koska jollain pitää olla huoltovarusteet mukana. Ja se olen aina minä. Koska kaikki luottaa siihen, että sillä on ne kuitenkin. Ai. Toisaalta jos tehtäis diili, että sä otat huoltovarusteen, mitä siihen settiin kuuluu? Siinä olisi pumppu ja yksi kuusiokolo avain siinä setissä ja ne olisi taskussa silleen poikittaa. Sitten se kuusiokolo tippuisi ja se pumppu olisi rikki, kun sitä tarvii. Niin sille, totta. Niin, Roope vähän valikoi. Yep. Only the best components. Vain tarvittava. Niin. Eikö sillä melkein kaikki pysty, jos laittaa vaikka tuohta sitten väliin siihen kantaan, jos on isompi kuusiokolo kuin tää. Hyvä yleiskoko kolmonen. Menee spaceaamalla kutoseen asti ihan kevyesti. Onhan siinä sama muoto. Eikö isotaminen? Niin. Pienentäminen. Eikö niin pienentäminen? Niin. Niin. Se on paha homma. Tai sit silleen, että sä oot porannut kaikki samanlaiseksi. Niin. Valmiiksi. Totta. Niinku venttiilirungo. Totta. Läpi vienit kiekkoihin. Joo. Tämmöstä. Hauskaa ja mukavaa ja kaikkea tää talvipyöräily. Ihan siis ykköslaji. Tottunut siihen traineriin jo, että on vaan niinku 25 astetta lämmintä sisällä ja ei tuule ollenkaan. Ei oo kuin vapaa. Niin.
Voiceoverin sen verran, että tässä kohtaa huomasin, että dropperi lopetti toimintansa ja piikkisijoista voi välitilin päätöksenä sanoa sen verran, että oli kyllä onneton pito tollasella pehmeällä lumeella, kun se siitä vähän leikkaa läpi, mutta kuvio menee tukkoon. Suosittelen kyllä fättiä ja fättinasta renkaita tähän välikeliinkin. Sitten kun alkaa olla tampaantuneet polut, niin on varmaan kiva ajaa piikkisijallakin, mutta nyt ei kyllä omasta mielestä hirveästi tehnyt. Lipsuu koko ajan ja eturenkaalle on tosi hankala saada tarpeeksi pitoja.